Moi! Te tiesitte jo, että tämä video on tulossa, koska eilen tuli Talent telkkarista ja siellä näkyy joku tuttu. Ajattelin, että mä kerron teille nyt mun kokemuksista Talentissa ja miksi mä yleensäkin lähdin sinne. Näin maaliskuussa mainoksen Talentista telkkarista ja se oli aika vasta sen jälkeen, kun mun isä kuoli. Isä halusi aina olla opettaja, mutta se ei koskaan lähtenyt sitä tavallaan tavoittelemaan. Niin se jotenkin herätti mut siihen, että jos mä haluan tehdä jotain, saada aikaiseksi jotain tuolla musiikkisaralla, niin mun pitää tehdä jotakin. Mä tiesin koko ajan, että mä en oo mikään täydellinen. Mulla on tosi paljon vielä ongelmia just Örinän kanssa siinä, että varsinkin kun nyt siellä itse lähetyksessä mä alkoi jännittää tosi paljon, niin se vähäinenkin tekniikka, mitä mulla oli, niin häipyi kaivoon. Niin siis mä halusin kuitenkin, että jos mä menisin sinne esiintymään, niin siitä voisi poikia jotakin ehkä. Aikana täytyy kyllä sanoa se, että älyttömän suuret kiitokset lähtee Talentin tuotantotiimille, eli ihan huippuporukkaa ja kaikista eniten mua oikeastaan harmitti siinä, että mä putosin, niin se, että mä en näe niitä enää. Mulla oli itse asiassa vähän sellainen fiilis, tai jos ei vähän, vaan mulla oli sellainen fiilis, kun mä lähdin koko hommaan, että mä en tuu pääsee jatkoon, että jos mä olisin päässyt jatkoon, niin mä olisin ollut paljon enemmän ihmissään. Se huomaa tuostakin videolta, että mä en mitenkään ihan hirveän dramaattisesti reagoi tuomareiden palautteeseen, vaan mä tiesin koko ajan, että ne X:t sieltä tulee ja mä sanoin sen kaikille, että 4 X:ää sieltä rävähtää siellä paikan päällä. Sanoin kaikille. Ja sille, että no ei nyt, mutta siis mä vaan tiesin sen, että joko niin, että mä feilaan sen koko homman tosi pahasti tai sitten tuomarit ei ehkä vaan ihan hiffaa sitä juttua. Tuomareiden palautteista suurin osa siitä oli ihan oikeassa, eli kyllä, multa puuttuu vielä pohjaa siitä, varsinkin nyt kun se lähetys, se oli niin outo tilanne, se kun olit siellä niin kuin lavalla, sit kun oot tottunut olemaan bändin kanssa lavalla, sulla on aina siellä tuki ja turva, plus että oot ollut hämärissä baareissa esiintymässä, nyt sua kohti on kauheat valot, tuomarit katsoo sua vähän niin kuin ylhäältä päin ja yleisö on siellä kaukana, että sä et saa niihinkään oikein kontaktia. Niin mä olin aivan kuin kala kuivalla maalla ja mä alkoi jännittää se niin paljon, että sitten kaikki se pienikin tekniikka, mikä mulla ehkä on, niin hävisi ja kaikki nousi kurkkuun. Jännitys veti kurkun lukkoon ja niin se ei mennyt ihan niin hyvin kuin mä olisin halunnut, mutta toisaalta meni paremmin kuin mitä mä muistin, eli mä oon jännittänyt viimeiset pari kuukautta sitä, että mitä tässä on ihan jotain järkyttävää, mä joudun itsekin häpeämään sitä esitystä, mutta se oli parempi kuin mitä mä omassa mielessäni muistin, eli sinänsä ihan ok. Jänsketti ihan hirveästi se, että kun mä tiesin, että mun tekniikka ei ole kovin hyvä vielä, niin että mitä metalliyhteisö sanoo, kuinka paljon ne kääntyy mua vastaan, mutta itse asiassa mä oon saanut ihan hirveästi sieltä niinku semmoista hyvää palautetta ja kannustavaa palautetta, että on ollut tosi mahtavaa se, että kaikki on ollut fiiliksissä. Jos joku tietää Rovaniemellä jonkun, joka osaa opettaa Örinä-tekniikkaa, niin pistäkää viestiä. I am ready. Toi missihomma, siihen keskityttiin enemmän, joka sinänsä aika hienoa, koska mun pointti olikin se, että siitä tulisi esille se niin tavallaan, että mä menen lavalle ja mä oon semmonen missi ja sitten mä räväytän. Mut sitten tuomarit ei tajunnut sitä pointtia ihan täysin, vaan ne alkoi vaatii sitä, että lisää ja lisää. Ja ne, ketkä on nähnyt mut keikalle, ne tietää kyllä, että mulla on aina niin kuin aika paljon sitä show-meininkiä. Eli mä en vaan halua näyttää kaikkia mun kortteja siinä alussa. Sitten jos mä olisin päässyt seuraavaan jaksoon, totta kai mä olin miettinyt sen, vaikka mä tiesin, että ne 4 X:ää tulee, mutta silti mä vähän haaveilin siitä, niin mä olisin halunnut tehdä semmoisen shown, että mä olisin ollut sätkynukka, sit mulla olisi ollut pari assaria siellä ja mä olisin vähän sätkynukkana siellä vetänyt ja ehkä jotain omaa biisiä ja semmoinen ihan erilainen show, että sitten olisi ollut vähän enemmän meininkiä. Tuomarit ei hiffannut sitä niin kuin pointtia, että se oli se pointtikin, että nyt oltiin vähän niin kuin vielä ei jokaisena ja sitten se onkin yhtäkkiä
Ihmiset on laittanut tosi paljon palautetta joka paikkaan. Mä en niitä ole sille ihan hirveästi ihan tarkoituksenmukaisesti lukenut. Olen naurannut niitä kommentteja, ketkä on sitten trollannut tai jotenkin niitä on ärsyttänyt toi esitys. Ja varsinkin sit mä nauroin tosi paljon silleen, että mulla ei ole asennetta. Okei, mä olin ihan hukassa siellä, se ei ehkä sen takia välittynyt, mutta olisi pitänyt vain juosta sinne tuomareiden pöydälle ja heilua siellä. On ihan hauskaa lukea kyllä teidän niitä palautteita ja sitten vastailla ihmisille. Ja vähän semmoista tosi negatiivista palautetta on tullut tai mistä olisin kokenut, että mistä toi sanoo noin. Että enemmän semmoista positiivista ja kannustavaa ja oikeasti semmoista hyvää rakentavaa palautetta, että mä oon ihan samaa mieltä niiden kanssa. Sitten on hirveästi tosiaan tullut semmoisia kannustavia viestejä. Toivotaan, että jotain keksitään jatkossakin samanlaista. Loistava kokemus oli koko talentti, tekisin sen varmasti uudestaankin. Suosittelen sitä, jos mietit, että lähteekö mukaan vai ei. Käy kokeilemaan. Ootan tosi innolla sitä, että näkee niiden ihmisten esityksiä vielä, kehen tutustuu. Mun eilinen lempparilähetyksessä oli Vogue-tanssijat. Siinä on jotain semmoista, mä en tajua miten se tehdään ja ihmiset ei varmaan moni ymmärrä kuin vaikeeta se on. Katsotaan minkälaista kaikkea mielenkiintoista tässä tapahtuu ja käykää kattoo mun esitys, jos et ole vielä käynyt. Eipä mulla kai mitään muuta. Moi!